Moikka vaan kaikki, tervetuloa kanavalle. Helsingin Lauttasaaresta katosi itsenäisyyspäivänä 26 Suomen lippua. Anarkistisivusto julkaisi videon lippuroviosta. Siis mitä helvettiä mä sanon, niin. Juhannuksen joku on saattanut viedä kännissä Suomen lipun viitatakseen, mutta tässä mittakaavassa en ole tällaista nähnyt. Sanoi kiinteistönjohtaja John Ranko. Helsingin Lauttasaaresta varasitte itsenäisyyspäivänä 10 Suomen lippua taloyhtiöiden lipputangoista. Saldo on tällä hetkellä 26 lippua, sanoi Lauttasaaressa kiinteistöhoitoa tekevä John Ranko. Lippujen katoamisesta uutisoi ensimmäisenä Yle Hufvudstadsregionen. Lippujen kohtalo on mahdollisesti nyt selvinnyt. Anarkistinen takkuu.net-sivusto julkaisi videon nimeltä Suomi 100 nuotio. Hieman yli minuutin pituisella videolla 30 lippua kootaan kasaksi ja lopuksi kasasytettiin tuleen. Videon saatetekstissä kerrotaan, ajattelimme näiden olevan hyödyllisempiä tulessa kuin aiemmilla paikoilla lietsomassa kaduilla isänmaallisuuden tunnetta. Siis ei vittu mä sano mitä vajaälysiä suvakki mamujen puolustaja pellein oikeus ole. Ihan vitun varmasti. Suomi 100 nuotio, kaskas, ne löytyy sieltä, nyt sitten. Siinä nuotiossa palaa 1,5 tonnin edestä lippuja. Jos laskee, että yksi lippu maksaa 25-60 euroa, laskeskelee Ranko. Kiireesti uudet liput tilalle. Kiinteistöhallinnon oli hankittava kiireen vilkkaa uudet liput varastoja tilalle. Sillä tänään perjantaina liputetaan Jean Sibeliuksen päivää. Minä ja kollegat juoksimme kaikki lähitien on kooraudat läpi. Siinä meni melkein yksi työpäivä. Parisenkymmentä vuotta kiinteistöhoitoa aloittanut Ranko kertoo, ettei muista vastaavanlaista ripuryöstä tapahtuneen koskaan. Juhannuksena joku on saattanut vielä kännissä Suomen lipun viitatakseen, mutta ei tässä mittakaavassa. Varsinkaan näin, että se jatkuu vielä videolla. Suomen lipun turmeleminen, epäkunnioittava käyttö tai luvaton paikaltaan ottaminen on suomalaisessa sakoilla rangaistava teko. Poliisi on myös tietoinen julkisuudesta levivästä videossa, jossa poltetaan Suomen lippuja. Käynnistämme esiselvityksen siitä, ketkä tämän teon taustalla ovat ja ovatko videolla nämä Lauttasaaresta anastetut liput. Suomen lipun julkinen turmeleminen on rangaistava teko, komissaario Patrick Carson toteaa. Ihme vitun paskiaisia, mä sanon näin.